Tervetuloa seuraamaan ensimmäistä Pedakaastia. Minä olen Anne Rongas ja tässä on Pasi Sillanterä. Pedakaast on Opetushallituksen rahoittama uusi koulutusmuoto opettajien täydennyskoulutukseen. Toivomme, että sinä ja koko kouluyhteisösi hyötyy tästä koulutuksesta. Oppilaitos tietoa tuottavana organisaationa. Opetus ja oppiminen liittyy keskeisesti käsitykseen siitä, mitä tieto on, miten tietoa tuotetaan, miten tietoa käytetään. Perinteisen opetus- ja oppimiskulttuurin taustalla on ajatus siitä, että tieto on ulkopuolinen objekti. Tieto tulee jostain muualta, valmiiksi annettuna. Tällöin tietoa on myös käsitelty yksiselitteisenä ja staattisena kokonaisuutena. Tämän päivän mediamaailmassa kuitenkin, jossa oppijat elää ja toimii, tieto on todellisuudessa aivan jotain muuta. Tieto on ennen kaikkea dynaamista, tilanteessa muodostunutta ja yhteisesti tuotettua. Tieto ei enää ole vain tekstiä tai painettua sanaa, jota luetaan. Ehkäpä internet ja sosiaalinen media ovat tuottaneet suurimman viime aikojen murroksen tiedon olemukseen oppijan maailmassa. Tiedon saatavuus, hallinta ja käyttö mahdollistuvat jokaiselle. Jokainen on myös samalla tiedon omistaja ja uuden tiedon tuottaja. Tieto on suhteellista, näkemyksiä ja totuuksia on monia. Ja oikeastaan meidän pitäisi puhuakin informaatiosta. Se muuttuu jatkuvasti ja jokainen voi osallistua sen tuottamiseen, mistä hyvänä esimerkkinä ovat muun muassa wikit ja blogit. Wiki on verkkotyöväline, jolla ryhmä voi tuottaa haluamastaan aihepiiristä sisältöjä, tuottaa sinne myöskin tekstin lisäksi kuvia, videoita, ääntä ja muuta mediasisältöä. Blogin voi perustaa yksilö ja kirjoittaa, tuottaa sinne sisältöjä, mistä itse haluaa. Blogi voi olla myöskin ryhmätyöväline. Ja näitä molempia voivat myöskin ulkopuoliset ihmiset kommentoida, tilata niitä sisältöjä omalle kotikoneelleen, aivan kuin lehtiä. Ja näissä voi myöskin syntyä verkostoja, ryhmiä ja sillä lailla, kun tämä tieto leviää maailmalle laajemmalle ja sitä tuotetaan ilman mitään koulun seinien rajoja. Opetus- ja oppimiskulttuurin uudistaminen sekä tieto- ja viestintätekniikan mielekäs käyttö opetuksessa edellyttääkin tietokäsityksen yhteistä pohtimista ja miettimistä kouluissa, mitä tieto on, miten tieto syntyy, millaista tietoa koulussa tai oppilaitoksessa käsitellään, miten tietoa käytetään. Ennen kaikkea tulisi pohtia sitä, että miten oppija voi käyttää tietoa. Tavoitteena voisi olla, että koulu instituutiona olisi aito, tietoa tuottava osaamis- ja oppimisyhteisö, jossa myös jokainen oppija on aktiivinen tiedon tuottaja. Tuotettu tieto ei välttämättä ole maailmalle uutta tai tieteellistä tietoa, mutta jokaiselle oppijalle uutta ja autenttista tietoa. Mitä tällöin tieto on? Kuka sen tiedon omistaa? Mistä se on tullut? Mitä sillä oikein tehdään? Miten tieto muuttuu? Ja mitä tietoa tarvitaan 10 vuoden kuluttua? Mikä sinulle on tieto? Miten sinä tuotat tietoa?